Ai mihinkä ei pääse? Anna Mikki siimaa sitten vähän. Anna siimaa vähän aluun. Joo. Meillä on haavi täällä, kato, niin annat vähän siimaa ja kelaat sitten takaisin. 1522. Riittääkö pallot? Viimein loppuu vähän kesken. Mutta vähän tuntuu, että mulla on kyllä vähän heikot hapet. No mulla rupee ilmakin sitten muuten loppuu. Mulla on palloa kyllä tossa. Lämpösy toi. Näkää koittaa vähän edes lukua sitten. Äläkää pois kuolikko. No niin, ensimmäinen ampu ittiä varpaa. Onko Juuso siinä vai tuunko mä siihen kulmaan? Sä voit tulla tähän kulmalle, mä otan taas tuon asemallinen tuolla. Jos Tommi vetelee tuonne. Joo. Meidän vasurilla tässä. Pitääkö se ottaa palautit farettuun? Mä vielä synkälit, mä vein tohon taakse tai sitten mä menin putkimeen siihen pyyntössä kiire. Varosta sinne sataa jonkun verran, se rupeaa tulemaan sitä palloa. Täältä saa ottaa kanssa. Ne lähtee niin tästä. On meillä valmis? Saatko heti kun ampuu? Miika valmis? On valmis! Valmis! Mihin? Meni tuonne tornin taakse. Ottakaa tuolla lähemmäs loppua ainakin ilman jo. Onko Juha vielä pysty? Hyvä. Viska! Katista on. Jossain oikealla on. Oikealla on. Minä kaiken voin hätkätä. Yksi pais tynnyri takaa. Äkääkä Juha vasemmalle. Sieltä keskut myös. Hyvä. Tuulen pesän takana on. Vasen nyt pois. Vasen kaksi pois. Minä oikealla on. Alasmaa. Hajatko korvahan? Ei. Näin. Katistan takana on joku. Tässä on kone sitten päästä. Tuolla. Tuolla tornin takana. Tynnyreillä vasemmalla kaksi. Vasemmalla seinän takana. No vasen syrjät seinän takana. Lähti pois yksi ojasta. Katiskan takana on. Vittu, tuossa on kivet. Jaa, sekin lähti pois. Irti anaattiin. Käytti yli. Oi vittu. Ruvetaan vetuttaa nyt, kun se Ei oo. kanaat. Siinä. Tynnyreillä vasemmalla. Mihin on?
Sieltä seinän takana on 2 tai ainakin 1. On kuulkaa laskenut niin. Mikä on pois? Mistä tulee? Oho, seinä kaatuu, haittaako? Katiskalle tuli! Väkiä! Tos ku... Onko vasemmalla? Suoraan jos tulee. Pääskö rikki tonne kylkeen? On siellä, mutta jos se on vanhaa. Tuulepa se takana 2. Mihin on? Tuulepa se takana 2, kun nyt pyssyä. Viimeinen puikko. Luulen kanssa on tukkikärry, Juho. Okei. Tukkikärry takana. Katiskan takana 1. Katiskan takana 2. Aika! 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 Väliahi! Oi. Onko hittejä? Kuuden keltaa. Onko hittejä? Mä tän mulla ainakin Mulla on. on. Onko mulla? Ei oo pääskään mihin. Ei. Mikä toi tommonen tossa? Onko teillä? En mä tiedä, Mulla mä lähti oon roiskiin. kätehenkin. Joo, näkyvästä. Joo, se. Onko mulla täällä mitään? Ei. Ei. Mun päivä nosti vaan roiskita. Joo, roiskita tulla.